Idis lähti itse asiassa siitä, se oli tosi tarina mun yhdestä ystävästäni ja hänen. Ne oli jossain baarissa, siellä oli, että kuka on paras baaritanssija. Ja tää mun ystävän avopuoliso meni siihen kilpailuun. Ja kun hänelle sanottiin, että no niin, voitit matkan Pariisiin. Ja hän sanoi sellaisen legendaarisen lauseen, mikä jäi mulle mieleen. Mä halusin tehdä siitä, niin kun mä tiesin, että mä joskus haluan tehdä tästä biisin. Hän sanoi, että en minä halua Pariisiin, minä haluan naimisiin. Ja siitä lähti sitten tämä biisin idis. Tämähän on siinä jännä, että se sun Pariisi-läppä on niinku säkkäriläppä. Niin. Yleensä tommonen tavallaan johtava eka idea on sit se joku huukinläppä. Pitäisi aloittaa kertsistä ja sitten kaikki muut osat syntyy tavallaan kertsi ympärille. Se on niinku se oikea oppinen. Tämähän oli ihan päinvastoin, että aloitettiin säkeistö alusta ja sitten ihmeteltiin, että minkälainen kertsi tähän voisi tulla. Ja sitten sen jälkeen ihmeteltiin, että minkälainen postkukki tähän voisi tulla. Ja sitten Tomi on vaan jossain vaiheessa, kun just sit, kun oli just tosta, niin kun, että, joo, että joku tämmöinen huuki niin kun, rallatusjuttu tähän näin. Tämä saattaa olla ihan tyhmä. Tämä ei tarkoita niinku mitään, mutta tämä kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Olisiko tällainen? Ja sitten kuuluisa rampampam. Niin. Siis mä oon saanut monta Insta-DM-ää. Yksikin tyyppi siis kertoo, että tämä biisi on jotenkin story-liippas tosi läheltä. Ja silleen, että on antanut voimaa lähteä väkivaltaisesta parisuhteesta. Kyllä silloin aina miettii silleen, että okei, wow. Tiedätkö? Sillä tiedät sä, niin kuin mitä tekee, niin on oikeasti jotain väliä se, että se voi muuttaa niin kuin ihmisen elämää ja antaa voimaa niin kuin oikeasti muuttaa elämänsä suuntaa tuolla tavalla. Niin. Tässä kappalassa musta on siisteintä ehkä se pre-chorus, se kromaattinen juttu. Että se on hieno. Se on semmoinen meidän semmoinen pieni K-pop moment siinä. Mä oon kyllä ylpeä siitä, se läppä, ram pam pam, koska siihen löytyi sellaista syvyyttä sit, niin kuin kuuntelijoilta, mitä ei välttämättä. Niin kuin kyllä sitä itse miettii. Taikuri on itsekin yllättynyt. Niin, taikuri on itsekin yllättynyt, että mitä siitä tuli tällainen kani. Mutta joo, se oli hienoa.